Tervetuloa tutustumiskierrokselle todelliseen Etelä-Pohjanmaan helmeen Lakkalakeuteen. Lakkalakeus on esimerkki siitä, kuinka korkea laatu ja tyylikkyys saadaan kulkemaan käsi kädessä ilman kompromisseja. Pohjaratkaisultaan Lakkalakeus on selkeä ja arkkitehtuurinsa puolesta erinomaisesti asukkaitaan palveleva kivitalo. Heti pääovella sisääntulijoita tervehtii Lakan betonin graafinen betoniseinä, jossa on Alvar Aallon luonnos lakeuksien risti vuodelta 1951. Lakkalakeuden minimalistisen tyylikäs sisustus ja pelkistetty värimaailma kertovat, että tässä kodissa laatu korvaa määrän. Mitään ylimääräistä ei tarvita, koska lattiasta kattoon ulottuvista ikkunoista avautuvat maisemat vangitsevat katseen ja luonnonvaloa tulvivat tilat tarvitsevat parikseen vain suuria ja selkeitä linjoja sekä harkitun määrän laatuhuonekaluja. Mustan, valkoisen ja harmaan sävyillä tyylitellyt pinnat ja tekstiilit viimeistelevät asunnon modernin, mutta silti elegantin ilmeen. Kohde on konkreettinen esimerkki siitä, kuinka toimivat tilaratkaisut, näyttävä arkkitehtuuri ja kekseliät yksityiskohdat aina Alvar Aallon graafisesta taideteoksesta makuuhuoneiden pehmoisiin kokolattiamattoihin saadaan sulamaan saumattomasti yhteen. Kokonaisuus pysyy tyylipuhtaana eteisestä lasitetulle kattoterassille asti, josta avautuu upea näkymä Kyrkösjärvelle. Sisustuksen lisäksi talon rakenteet tekevät Lakkalakeudesta miellyttävän asua. Talon runko on toteutettu massiivisesta ja kestävästä Lakan EMH 400 valuharkosta, joka tasaa lämpötilojen vaihteluita. Pakkanen ja helle pysyvät visusti talon seinien ulkopuolella. L-muotoinen rakennus rajaa lämpimään ilman suuntaan suojaisen pihan, joka on kesäisin kuin ylimääräinen oleskelutila järvinäköalalla. Upean pihan toteutuksessa on käytetty Lakan mustaa loimukiveä, sitimuurikiveä, pihakiveä, nurmikon reunakiveä sekä porraskiviä. Julkisivu on toteutettu Lakan silikonihartsipinnoitteella, jota on saatavana lukemattomilla eri värisävyillä.